Tuhottoman moni suomalainen on ollut ja on varmaan vieläkin ihan samanlaisessa saumassa suhteessaan Jumalaan kuin tuo Raamatun kertomuksen Kornelius. Apostolien tekojen 10. lukuhan tästä kaverista puhuu. Hän nimittäin oli hyvä mies. Jos jostakin ihmisestä on voinut sanoa, että oli hyvä mies, niin Kornelius oli sitä. Hänhän oli Rooman armeijan upseeri. Ja täällä Raamatun teksteissä sanotaan, että hän oli hurskas ja Jumalaa pelkääväinen ihminen. Jos ihminen on hurskas ja Jumalaa pelkääväinen, niin hänessä on paljon hyvää. Hänestä sanotaan, että hän antoi runsaasti almuja juutalaisille ja rukoili alati Jumalaa. Tässä on ainekset. Paljon hyvää. Saa olla kiitollinen jokaisesta tämmöisestä ihmisestä, jokaisesta tämmöisestä suomalaisestakin. Mutta aika jännä on se, kun apostolien tekojen 10. lukua lukee, että tajuaa, että tuolta hyvältä ihmiseltä, joka näin suomalaisittain ajatellen istui kirkon penkissä ainakin melkein jokaisena sunnuntaina Jumalan palvelusta kuuntelemassa, auttoi ympärillä olevia ihmisiä ja rukoili. Häneltä kuitenkin näyttää, että puuttui yksi todellakin oleellinen osa siitä Jumalan suhteestaan. Ja Jumala halusi johtaa tuon Korneliuksen löytämään sen vielä hukassa, sanon sen suoraan, vielä hukassa olevan palasen. Ja siihen Jumala käytti pikkasen enkeliapua. Jossain rukoushetkessä enkeli ilmestyi tuolle Korneliukselle ja antoi ohjeet ja neuvot, että nyt tähän pitäisi hommata semmoinen Pietari-niminen mies, joka asuu siellä toisessa kaupungissa. Hommatkaa se paikalle, niin se kertoo, että mitä pitäisi tehdä ja tapahtua, mikä on se puuttuva palanen. Ja niinhän Pietari sinne sitten saapuu tuon Korneliuksen kotiin ja heti kohta suoraan menee suoraan asiaan. Ja alkaa puhua sitä puuttuvasta palasesta. Nimittäin Jeesuksesta Kristuksesta. Hän puhuu Jumalasta, jota tuo Kornelius jo palveli rukoillen ja eläen hurskaasti ja Jumalaa kunnioittain. Hän puhuu tuo Pietari Jumalasta ja sanoi, että Jumala lähetti Israelin kansalle sanansa, ilmoitti hyvän sanoman rauhasta, jonka Jeesus Kristus on tuonut, hän joka on kaikkien Herra. Ja sitten kun mennään Pietari puhetta vähän eteenpäin, niin taas hän sanoo Jumalasta, että hän käski meidän saarnata kansalle ja todistaa, että juuri hänet Jumala on asettanut elävien ja kuolleiden tuomariksi. Hänestä kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa hänen nimensä voimasta syntinsä anteeksi. Siinä alettiin asetella sitä puuttuvaa palasta Korneliuksen elämään. Ja teksti antaa ymmärtää, että palanen tosiaan löytyi. Ja Korneliuksistakin tuli Jeesukseen Kristukseen uskova ihminen, joka oli saanut syntinsä anteeksi. Ja vieläpä täyttyi pyhällä hengellä. Tämä on se palanen, jota meistä jokainen elämässään tarvitsee, jos me haluamme olla suhteessa Jumalaan. Se on se, mitä Jumala haluaa meille antaa, Jeesuksen tunteminen. Ehkä jos koet, että sinulta tämä palanen puuttuu edelleenkin, ehkä sinun kannattaisi lähteä liikkeelle samasta kuin tuo Korneliuskin. Nimittäin rukoilla Jumalaa. Pyytää, että saisit löytää tuon puuttuvan palasen. Ja eiköhän se siitä järjesty. Oikein mukavaa viikonloppua sinulle. Moi.